tänään testistä laji, mikä ei todellakaan ole meikäläisen heiniä. Katsotaan, että miten mä pärjäisin maailman parhaita soutajia vastaan. Ja nämä kaverit on yleensä yli 190 senttiä pitkiä ja todella isoja, jotta saa sen pitkän vedon ja tarpeeksi voimaa siihen koneeseen. Joten nyt ei olla millään tavalla siellä meikäläisen vahvuusalueella. Aikaisemmin samalla konseptilla kokeiltiin maratonia ja Kipchogen perässä, pysyttiin alle 2 minuuttia. Armstrongin perässä, fillarilla, ei edes sitä matkaa, joten katsotaan miten tänään soudun kanssa käy. Ja soutu on myös vähän semmoinen laiku, juokseminen tai fillarointi, että kaikki sitä tekee, kaikki luulee, että sitä osaa tehdä, mutta se tekniikka on silti aivan hakusessa. Tai näin ainakin meikäläisen kohdalla. Joten nyt mennään vähän harjoittelemaan. Eli otetaan tänään 2 testiä. Ensin kokeillaan, että kuinka kauan pysyttäisiin maratonisoudun maailmanennätysvauhdissa mukana. Ja sen jälkeen otetaan vielä kuningasmatka, eli 2000 metriä. Ja siinä se noutaja tulee todennäköisesti aika nopeasti. Ja maailmanennätyksen soudun maratonissa on soutanut kaveri nimeltä Ben De Witt vuonna 2017. Ja ajassa 2 tuntia 21 minuuttia, mikä tarkoittaa keskimääräistä 500 metrin vauhtia, minuutti 40.3. Soutulaitteessa sitä vauhtia tyypillisesti mitataan sillä, mikä on meidän keskimääräinen 500 metrin splitti. Eli se on käytännössä vaan se nopeuden yksikkö. Ja toi 1.40kin on suhteellisen kova, koska se on huomattavasti parempi, mitä on esimerkiksi oma 2 tonnin soutuennätys, joten tietää, että ainakaan 2 tonnia tuossa laitteella ei tänään pysytä mukana. Itse on soutanut 1.43 vauhtia sen 2 tonnia, joten tänään, jos siihen 1000 metriin pääsee, niin se on ihan ok. Jos pääsisi 1500, niin se olisi todella hyvä. Katsotaan, miten menee. Ja sitten niille, kenelle soutulaite ei ole ihan tuttu, niin täällä on tämä vastus, mitä voidaan säätää. Ja se kertoo käytännössä sen, että mikä se meidän vetovastus siinä on. Ja monet aloittelijat saattaa kränkkää se samantietoinen kymppi ja luulee, että sitten päästään kaikista nopeiden. Mutta se ei ole se taloudellisin tapa soutaa, varsinkin kun soudetaan vähän pidempää matkaa. Tyypillinen on siellä jossain 5-6 hujakoilla, se riippuu siitä soutulaitteesta. Kaikissa tämä asteikko on vähän erilainen ja sen pystyy täältä mittaamaan sitten sen tarkan. Sitten kun se on siellä 6, 5, 4 hujakoilla vähän laitteesta riippuen, niin se on se tyypillinen vedenvastus ja sen takia sitä soutajat yleensä käyttää. Ja tämä soutulaite on yksi niistä, mikä on semmoinen ikuinen murheekryyni. Aina sitä pitäisi treenata ja tekniikkaa pitäisi kehittää, mutta jotenkin aina tuntuu siltä, että se on haastavaa. Joten mä en ole millään tapaa soutuekspertti tekniikassa, mutta muutamia juttuja, mitä kannattaa ihan perusjuttuja laittaa kuntoon, ennen kuin tällä lähtee kiskoon, että saa heti enemmän niitä metrejä. Soutuvedossa pitäisi olla 3 eri vaihetta. Ensin jalat, sitten selkä ja loppuu kädet. Palautus tulee toisinpäin, sama juttu. Ensin kädet, sitten selkä ja lopulta jalat. Suurin osa siitä powerista pitäisi saada sieltä jaloista, eikä sitten selällä ja käsillä, mihin se itselläkin usein menee, koska yläkropassa voimaa, niin sitä helposti puskee niillä. Ja se, miten me saadaan niistä jaloista eniten sitä poweria, niin meidän pitää pitää se meidän core tiukkana ja selkä, asento sinne, siihen asti, että jalat saadaan suoraksi, niin pitäisi pysyä samana. Se on sellainen snadi etukeno, mistä se tulee. Ja sitten kun jalat on suorana, sitten tulee selkä. Ja loppuasennossa selkä pitäisi olla ihan pikkasen takana. Ei näin, mutta vähän ja kädet sitten tuo sen lopun. Eli soutulaitetta, vaikka se on vetoliike, niin sitä ei kannata ajatella vetona, vaan se on enemmän niin kuin työntö ja swingi perään. Sen sijaan, että se olisi veto. Koska jos me vedetään, niin sitten yleensä tapahtuu se, että selkä menee liian aikaisin ja sitten menetetään se poveri sieltä jaloista. Ja sitten muuten vaan perusjuttuja se, että ei mennä liikaa sinne eteen selkä pyöreänä ja kantapäät nousee, koska eihän tämä ole millään tavalla tehokas paikka vetää. Vaan mennään sinne asti, mihin liikkuvuus riittää, suhteellisen suora säärilinja, mistä me saadaan sitten voimakkaasti vedettyä. Se on vähän sama asia, kun eihän sitä maveekaa lähtisi maasta vetää tämmöisessä asennossa, vaan se on semmoinen vahva asento, mistä pystytään sitten tehokkaita, teräviä vetoja vetämään. Ja näitä juttuja ihan olisi miljoona muutakin, mutta ehkä pari semmoista simppeleitä asiaa, mitkä kannattaa laittaa
kuntoon ja kohta nähdään, mitä se tekniikka hajoaa täysin, kun lähdetään kiskomaan tuossa kovaa, mutta näitä ainakin itse yrittää aina silloin miettiä, kun tätä laitetta käyttää. On se kyllä kova vauhti, mikä pitäisi ylläpitää. En tiedä, onko sitä vaan heikossa kunnossa vai mistä se johtuu, mutta... Ja testit tehdään siis niin, että jos me katsotaan tätä monitoria, niin siellä näkyy meidän keskimääräinen 500 vauhti. Ja silloin, kun toi keskimääräinen 500 nousee yli sen minuutti 40.3, tarkoittaa sitä, että me ollaan jääty siitä maratonin vauhdista ja suoritus loppuu siihen. Eli alku pitää kiskoa vähän nopeampaa, jotta saadaan se keskiarvo sinne 1.40 ja sen alle. Yritetään pitää se siellä mahdollisimman pitkään. Ja sitten kun se nousee sen yli, niin suoritus loppuu siihen ja katsotaan kellosta, että kuinka pitkälle päästiin. Ei ollut kyllä mikään erityisen hyvä, mutta ai hitto, kun 800 jälkeen alkaa vaan tulee niin paljon happoa, niin ei vaan pysty enää pitää sitä 1.40 keskivauhtia. Ja sit se oli, loppumatka oli 1.088, minkä jälkeen päästin sit kapulasta irti. Kädet aivan mössönä, mikä sekin kertoo siitä, että ei ihan oikeasta paikkaa ole sitä poveria vedetty, jos kädet on aivan pumpissa, mutta jalat ei niinkään. No kyllähän se sielläkin tuntuu, mutta siinä taas ehkä esimerkki, että miten ei kannata soutaa. Varsinkin silloin, kun sitä pitäisi kovaa soutaa ja siinä ei enää pysty tekniikkaa miettimään, niin se aina muuttuu sinne, mikä se on aikaisemmin ollut, ja yrittää ottaa sitä poveria, mistä se vaan saa, ja silloin se homma ajoo kasaan, että pitäisi vaan pystyä pitää se kore tiukkana ja keskittyä siihen hyvään vetoon, niin voisi saada parempi. Kahvit palkkaris, koska kohta mennään taas uudestaan. Ja sitten laitetaan vielä pikkasen enemmän tehoa, eli mennään sillä 2 000 maailmanennätysvauhdilla. Ja toi äskenenkin on se niin käsittämätön, että joku painelee tuota maratonin putkeen, ja soutamisessa se maratoni ei myöskään ole se kaikista kilpailuin matka. Eli jos se olisi samalla tavalla kilpailtu kuin maratoni esimerkiksi juoksussa, niin varmasti olisi ennen maailmanennätykset siellä 2 000 hujakoilla tai vähän alle. Mutta ainakin pysyttiin pidempään mukana kuin Kipchoken tai Armstrongin peesissä, joten... Vaikka suhteessa ehkä suorituksena jopa heikompi. Tässä maailmanennätyksen on kiskonut kaveri nimeltään Josh Dunkley Smith ajassa 5.35.8. Ja tähän tarkoittaa keskiverto 500 1.23.9. Mä en tiedä, pystyks mä edes kiskoa itteeni noille keskivertovauhdille sieltä. Nyt pitää laittaa vähän enemmän. Otetaan sieltä pikkasen irti, koska tällä lyhyellä barrella ei varmaan pysty edes kiskoa tarpeeksi kovaa, jos se on tuolla alempana. Oma veikkaus tästä on, niin maksimissaan semmoinen 30 sekuntia. Sano.
Jotain 55-57 sekuntia ja 335 metriä. Mä en kyllä ollut odottanut, että se menisi noin kauan ja sen takia se olikin vähän pahempi, mitä mä odotin. Hopat iski siinä oletetusti 30 sekunnin kohdalla. Mutta siinä oli jo sen verran kovaa saanut kiskottua, että siinä meni hetki, että ne keskivertovauhti nousi yli se raja. Siinä ei saanut kiskottua enää mitään lopussa. Mutta oli kyllä aivan hirveän näköistä rykimistä. Huomasin itsekin, kun ketju heiluu miten vaan ja koko laite heiluu ja voimaa ei kuitenkaan tuu. Nyt on kyllä aivan pumpis kädet, mutta jalat ei niinkään, joten tietää, että millä taas on kiskottu. Näissä minuutin kovissa pyrähdyksissä on se, että ne hapot iskee kunnolla vasta sen jälkeen ja tulee huono olla. Ja me loppuun saatiin yllätettyä yksi Suomen kovimmista painonnostajista kokeilemaan tätä testiä. Tai no Erevin oikeastaan paljon yllyttämistä vaatinut, koska tämmöiset happokylvythän on sen lempipuuhaa. No niin, nyt meillä on vielä painonnostaja Rebini, meillä ottaa vielä testit samasta. Joo. Tyypit samasta testistä, eli heti kun oot valmis, niin antaa mennä vaan. Jes, sit voi vähän hellittää. Voit päästä siihen 1-2. Joo, 1-2-3, pidä siinä just. Mennä vaan. Hyvin pysyy vielä. Ei saa! Mene! Siellä on meikäläisen tulokset on rikki. Anna mennä, 500 menee ainakin. Vielä menee! Vielä mennä! Onko toi huono olo? Ei vittu. Eikä freshinä. Pystyis vähän paremmin. Se oli kova. Joo, toi on hirveä. Hirveä toi hapot iskee. Joo, varsinkin siinä metrejä oli 250. Sille pitää vielä jaksaa tehdäkin asioita. Tämmöset oli soututestit tänään. Kiitos, että tulitte taas katsomaan ja me nähdään sitten seuraavalla viikolla.